Työelämä. Tässä ensimmäisessä osiossa käsitellään tärkeitä työelämään liittyviä asioita. Työn tekeminen tulee olemaan yksi elämäsi tärkeimmistä asioista ja siihen valmistautuminen on hyvä aloittaa ajoissa. Työelämäosiossa opit, mistä voit löytää työpaikan, miten toimia haastattelutilanteessa, miten käyttäytyä työpaikalla ja mitä oikeuksia ja velvollisuuksia liittyy työsuhteeseen tai sen päättymiseen. Työelämään liittyy myös paljon virallisia papereita, kuten työhakemus, työsopimus, CV, verokortti ja työtodistus. Näistä löydät tietoja ja malleja tästä osiosta. Ja sitten kun asia on sinulle ajankohtainen, on esimerkiksi työhakemuksen laatiminen helpompaa, kun jo tiedät perusasiat. Alle 18-vuotiaat työntekijät luetaan nuoriksi työntekijöiksi. Joiltain osin nuoren työntekijän työsuhteeseen liittyvät seikat, kuten työajat ja työajan sijoittelu, ovat erilaisia kuin täysi-ikäisen työntekijän. Nekin on hyvä tietää, jos alle 18-vuotiaana olet menossa töihin. Palkka on työkokemuksen lisäksi tärkeä asia nuorelle. Mutta mitä tarkoittaa verotus ja miten se liittyy palkkaan? Entä mitä tarkoittaa brutto- tai nettopalkka? Näihin kysymyksiin löydät vastauksen täältä. Nyt vain innokkaasti oppimaan uusia ja hyödyllisiä asioita tärkeästä aiheesta